No niin, nyt olisikin vähän erilaisesta mopedista video, eli tänään olisi testissä pitkästä aikaa tämä mun veljen Suzuki Street Magic. En muista, että montako videoa mä oon tästä tehnyt, muistaakseni ehkä vain yhden, eli aika harvinaista settiä siis luvassa. Täytyy mopo vaan ottaa ulos tallista ja lähteä ajamaan. Tässä on tällä hetkellä sellainen ongelma, että tästä puuttuu kokonaan se seisontojalka, kun se hajosi se systeemi, niin tätä ei voi jättää muuta kuin nojalleen vaan johonkin, oho, virra päällä. Ja sieltä se lähtee liikkeelle. Suzuki Street Magic on siis mopo ja skootteri. Tässä on skootteritekniikka, tää on automaatti, mutta tää näyttää mopolta. Ja tässä ei siis ole mitään jarrupolinta, vaihdepolinta, vaan kaikki on ohjaustangossa. Täällä sitä viiletetään menemään Suzuki Street Magicillä. Aikamoinen katutaika. Tämähän on aika laiska mopo, mutta jotenkin mun pikkuveli täällä kuitenkin joskus ajellut Tampereelta tänne mökille Keuruulle. Se reilu 100 kilsaa suuntaansa, mä en oikein ymmärrä. Jotkut on ilmeisesti hulluja, eli tämä mopo kulkee jonkun 50 tohon mittariin. Ja tää on siis tosi mielenkiintoinen, koska näitä on aika vähän. Joskus netissä tällainen tuli vastaan ja silloin todettiin, että tällainen mopo me halutaan. Itse asiassa mä olin tällaista jo kattellut aikanaan, mutta sitten mulla meni se mopo aika, kun siirryin kevariin. Mutta sit löytyi tämmönen ja pikkuvelikin oli kans tykästynyt tähän, että miltä tää mopo näyttää. Ja käytiin hakemassa tää. Eli tämähän oli siis vihreä silloin alun perin. Mut nyt tää on tämmönen musta. Ja täällä on veli aika paljon ajanut ja tää on päässyt ehkä jo hieman huonoon kuntoon. Niin tää on sellainen mopo just, että tää pyritään pitämään niin ajokunnossa ja kenties joku päivä tästä tehdään sitten projekti, kun on niin kuin aikaa, rahaa ja kiinnostusta. Et esimerkiksi keula tässä vuotaa tosi pahasti ja moottorin tää säädöt voisi olla ehkä hieman paremmin. No en tiedä, itse asiassa tässä on aika lailla vakio säädöt, mutta tänne on vähän jotain modattu. Täällä on äänenvaimeninta vähän nippusiteellä kiinni ja tommosta, mutta toimii, lähtee käyntiin. Vapaanvirtaus suoratin löytyy. Ja isoin ongelma tässä nyt on se, että kun tästä se seisontajalka tosiaan tippui, koska siitä hajosi semmonen kiinnike. Se pitäisi leikata vanha kiinnike irti ja hitsata uutta tilalle ja sit se taas toimis. Eli tää on erittäin mielenkiintoinen mopo kyllä. Tööttikin toimii jotenkin. Vähän tässä on ruostetta siellä täällä, mutta ei tässä nyt oikein muuta. Et kyllä näitä projekteja täällä niinku mökilläkin riittäisi, mutta nyt on kesällä ollut niin äärimmäisen kiireistä, että en oo kerennyt. Ja nyt mulla joku soittaakin. Itse asiassa mopon omistaja juuri soitti minulle. Eli hänellä nyt ei ollut tähän mopoon liittyen onneksi asiaa, mutta jotain hän sieltä soitteli. Oho, ei sitä saa käyntiin tästä. Mä luulen, että kun jollakin kaverilla on joskus Yamaha Aeroksi, niin ne sai sen niinku istualteen käyntiin. Se oli aika hurjaa. Tässähän on tosiaan ihan tää sähköstartti, mutta se nyt ei ole käytössä, kun akkua täällä ei saa tuolla kiinni. Tällainen on siis Suzuki Street Magic ja ajattelin tehdä tästä pitkästä aikaa tällaisen ihan tosi lyhyen setin ja en tiedä, palaillaan taas. Ei välttämättä tämän mopun kimpussa, mutta jonkin muun mopun kimpussa. Kiitti, hei, palataan asiaan, nyt menee varmaan sinä takaisin, mä vien mopon varastoon.